Ja moi ja iloisia uutisia. On tulossa uusi populaarisarja, jossa on 3 tai 2 ystävää. Ja minä ja minun 3 ystäväni on siinä pääosassa. Ja toivottavasti te tilaatte mua. Ja sori, jos mulla ei ole tullut pitkään aikaa noita videoita. Koska mulla ja mun kaverilla ollaan tehty kyllä videoita, mutta sitten ei olla ehditty lahtaa niitä tänne YouTubeen. Mutta sitten kun ollaan tehty se populaarisarja, niin toivottavasti laitatte tänne alas niitä kommentteja, jos tykkäätte jäätte, koska kun mä tein kerran semmoisen johonkin mun esimerkiksi siihen, minkä mä oon latannut. Tiedän, se on vähän huono, se mun LBS-sarkaniemi, mutta ei kuitenkaan tarvitse laittaa sinne, että on ihan maailman huonoin petsivideo, koska tehtiin se kuitenkin tosi vaikeasti. Mutta kuitenkin iloisia uutisia, ja kuitenkin vielä toinen iloinen uutinen. Shanin Bahatti sai toissapäivänä uuden petsin, ja hän ei niin paljon tykkää sitä, mutta ehkä tulee joskus vaihtoon. Se on tämmöinen mehiläinen, uudesti syntynyt. Polentää. Joo, siis tää on myös siinä populaarisarjassa, että halusin, että te sitten nyt tietäisitte. Joo, sori, tässä on tietokone. Tämmöinen. Tääkin on aika uusi, mutta siis tää on siis todella ihana. Aina kun mä saan mä haluan kertoa tämän toista. Aina kun minä saan jotain yllätyspusseja, niin niissä yleensä tulee jotain semmosia, joista mä en tykkää. Mutta ainakin mä sain semmosen, josta mä tykkään. Ja vielä yksi. Mä oon Shaninin eka petsi. Ja se on kokoonut tämän kulman. Tätä ei ole sille, joka ei yhtään kulunut. Mutta jalat on aika paljon kulunut. Sori. Tämmönen ihana petsi. Minä olen paras petsi. Minulla on magneetti, ei ole LBS, koska olen muutenkin niin vanhaa. Minulla on niin paljon tunnearvoa. Ja koskaan minä en mene vaihtoon, vaikka minun pää lähti irti. Eli tässä on todella paljon tunnearvoa, siksi mä teen tästä populaarisarjan. Että sitten siinä kuvauksessa jutussa, niin siinä vielä on lukee, että juu, mä oon ihana. Haluan, että te tiedätte, että tässä on todella paljon. Ja tää ei ole siis tumman ruskea, tää on tumman lila. Joo. Ja siis mä voin näyttää yhden jutun, jos katsotte. Mä tilaan Janika 626. En tilaa tätä, enkä tätä. Tilaan Kittiäs mamaa joo. Sitten mä tilaan mun omassa. Mä tilaan Nastakissaa. Tää on nyt mun isoveljen toi. Mä oon latannut siihen videoita. Joo. Elikkä siis. Toivottavasti tykkäsit tästäkin videosta. Sori, jos tästä tuli minun päätysvideo, mutta tästä kuuluukin tulla. Moi moi!